Koitetaan joka tietysti, minä tuolla. Okei, tuulen. Jaa! Kielikin takai muulle. Leikat Zlatan. Okei. Olla aika kanssa levelleen. Tulee mun lehtä vuorotekät. Lehtää vuorotekät. Okei, mä annan täällä tuokkuun päätään. Ei. Jutko min toljen killen tää spellet? Hä? Mä en tiedä, mut jättäänkö. Mun lehtää vuorotekät, hä? Oja Simon Olp tässä oja tälle siste. Päällä pääktääri niilukköppä. Tai min tiedä, kun niilukköppä saattaa ajakin laakit. Ja min tiedä, mikä tahkat. Tinkin löp kuitenkin innan ja halves paapatseksi. Mä se tiekpohti tohtaa se min spellet niilukköppä. Vai ne täällä. Mun lehtää vuorotekät. Ei. Lehtää vuorotekät. Tuokkapsaa tässä. Ai niin, tälle kalta juuri minä minkä bahtsit. Ei, piihalka tehdä mun kontrollit. Lehtää vuorotekät. Niin, ei. Oh. Olo kiito tirppis. Kun juovat, tai mun pro gamer homma. No! Hei! Mä laitat sorppia tai mun päälle. Ja mitä mä olla? Niin. Joo! Pryts! Leijän päälle nämäkin takai mål. Okei, instant replay. Ja tuulen. Joo, min talti on aina. Naippa sormiksi. Okei, mä saatan pausa teattelit. Koska mä oon taas pesä hier, vai niin? Tää. Mä ei koitetaan, mulla ei ole jobspelli. Ja vuoreet tehty. Niin, tiellä. Tuulena. Ja mulle ei avoreet. Moi uleikka. Pryts. Tuulen. Ja täällä museeta nämmälle World Cup Striker. Tää spelar nämmälle. Mulla on Bolivia vasta spela. Mä kolma akta. Mulla on voittobieltä, heilipi. Täällä on bak där en Ilot Cup. Kanjalla sista.
Tuulena. No lää horet. Lää horet. Mikäs mä näin jollakaan mollolla päät, hä? Okei. Niin, te. Ke. I. Nie. Nah, kes täällä? Kes tää kää, mikä on instant replay gats. Ke. Tuudena. Mikäs mä oon slow motion? Hä? Okei. Kosta det slow motion? Täällä, okei? Tää on slow motion, okei? Tää on kähtsä, okei? Niin. Niin jakta. Mutta kosta publikille kun nakkar rimaa siihen ei takt. Kosta löytää kähtsit. Hiussikin mannan baktarja hiussikin zohkt. Mä tuulena jo. Rihpä. Ja! Te full time. Tämä vuiten rahkes kähtsit. Keväinen bet. Pryts. Takai.